Toimintaamme ohjaavat arvomme, vastuullisuus, tavoitteellinen kehittäminen ja reilu meininki. Ymmärrämme roolimme ja vastuumme merkittävänä logistisena kumppanina, joka mahdollistaa tavaran liikkumisen ympäri maailmaa. Olemme Tullin AEO-valtuutettu toimija, mikä vahvistaa toimitusketjun turvallisuutta kaikilla osa-alueilla. Vastuullisuus on tapamme toimia, oli sitten kyse turvallisuudesta, ympäristöstä, sosiaalisesta vastuusta tai tietosuojasta. Edellytämme vastuullista toimintaa myös kumppaneiltamme. Uskomme, että laadukkaan työn perustana on turvallisuus. Edistämme turvallisia työtapoja, käsittelemme poikkeamat huolellisesti ja kehitämme toimintaamme havaintojen pohjalta. Henkilöstömme koostuu logistiikka-alan ammattilaisista, joilla on vahva osaaminen ja vuosien kokemus alalta. Reilu meininki tarkoittaa meille henkilöstöstä huolehtimista. Panostamme ennakoivaan työhyvinvointiin ja tuemme työuria niiden eri vaiheissa. Näin me Stevecolla rakennamme yhdessä vastuullisia ja tulevaisuuden kestäviä logistiikkapalveluja.